No niin, me ollaan täällä Salpausselän Suurmäen tornissa ja me ollaan saatu legenda Janne Ahonen messiin, joka näyttää meille tänään vähän, miten mäkihyppäys toimii. Mistäs me lähdetään liikkeelle, Janne? No ensinnäkin mä luulen, että vähän pienemmästä töyssystä kuin tää, että ainakin hakemaan vauhtia. En mä tiedä sit, mihin tää taidot riittää, vaikka tultais tähän vielä loppuillasta. Toivottavasti ei. Lähdetäänkö kokeilemaan tuonne pienempään mäkeen? Mennään hakemaan ehkä vähän. Painaa ne haalarit niskaan ja lähdetään kokeilemaan. Ei tänään vielä kyllä tulla tähän mäkeen, mutta käydään katsoa, jos tuolta löytyy meille sopivaa mäkin. Janne lähtee opastaan. Yes. Mä oon Ahosen Janne, laji mäkihyppy. Aloittanut mäkihypyn 7-vuotiaana, eli 31 vuotta sitten, eli jonkun aikaa tullut tehty. Mun parhaita sijoituksia on maailmanmestaruustasolla. Kaksi henkilökohtaista maailmanmestaruutta sekä suurmäessä että normaalimäessä. Olympialaista joukkue hopeaa ja sitten Keski-Euroopan mäkiviikon on voittanut 5, mikä on ennätys maailmassa. No joo, mäkihyppy on tietysti vauhdikas laji ennen kaikkea. Vauhtia ja välillä vähän vaarallisia tilanteitakin ne kuuluu lajin luonteeseen. Hyppäämään yleensä aloitetaan siinä alle 10-vuotiaana ja ensin näistä pienistä mäistä ja sitten taitojen karttuessa niin siirrytään isompiin mäkiin ja isoimmat mäet maailmassa, niistä hypätään jo 250 metriä eli aika huimia loikki. Kauan se kestää 250 metrin niinku liito? Se on joku 8 sekuntia suunnilleen ilmassa. Meet sä coachi eka? Niin, pitäisikö me eka kokeilla molemmat sitä pikkusta siitä? Veikkauksia, mitä luulette, paljon tulee olemaan tänään? No ei ruveta veikkaa. Paljon tulee olemaan murtuneet luita. No niin, nyt löydettiin Jannenkaan täältä kuulemma meille ihan sopivan kokoiset mäet. Pitäisi jotain kuivareeniä ehkä vetää vähän tässä ennen kuin edes noihin uskaltaa mennä. No joo, vähän voitaisiin käydä läpi muutama juttu. Ja teillä tietysti on jo hyvä alkulämpö päällä tuossa. Muutama haarahyppy tehty, niin voitaisiin lähteä ihan tuosta laskuasennosta. Eli sehän on se koko homman perusjalka, että jos laskuasento on pielessä, niin ei siitä pysty sitten kunnolla ponnistamaan. Eli rinta kiinni polvissa, kädet takana tietysti ja vähän etupainoinen asento sille, ettei se jää tänne kantapäille rötköttämään, vaan että asento on tuolla hyvin edessä. Eihän me tässä edes päästä enää noin alas. Herra isä. Siitä vähän polven olettaa kapeammalle. Se on aika hyvä heti jo. Siitäkö? Vähän ahteria ylemmäs ja siitä rinta tohon. Noin. Se on 130 näkyy jo tässä. Se on aika hyvä. Miko voisi näyttää siitä ensin yhden ponnistuksen. Eli tietysti pitää lähteä ponnistamaan eteenpäin. Eli noin. Ja sit pitää olla tiukkana, että ilmakuoppia kun tulee, niin siellä pysyy. Tässä mä en sano ilmakuopat vielä vähän vähissä, mutta se lähtee napakasti niin. Sieltä. Se oli terävä. Siellä on potku. Nyt ollaan laskettu vauhtimäki, ollaan ponnistettu. Te olette melkein valmiit mäkimiehiä. Ilmalentoa näissä mäissä nyt ei paljon pääse mallaamaan, mutta sen muistaa aina, että polvi tiukkana ja nilkka jännitettynä ylöspäin. Lähdetään laittaa vermeet päälle ja mäkeä sitten, hei. Kiitos Janne. Mun niskaan. Homma etenee. Ehkä me selvitään hengistä. Oliko se lanssio tilattu valmiista? Vehkeet helvettiin, niin lähdetään hyppään. Laskeks mä tossa vaan läpi, hä? Kuumottaa, kun ei oo näin niinku liukunut ollenkaan nää suhteen. Ei vittu, kyllähän tässä nyt sattuu vittu. Ei. Kai se on tultava vaan. Nouseks mä vaan vähän niinku seisoo tossa sit tossa, et miten mä saan tän asennon? Yeah! Hyvä Jare! Tää on hyvä hyppy, hä? Lehmän kellot laulaa ja maailmanmestaruus on taas hallussa. Ihan ok, ei se niin kuumottavaa ollutkaan. Telemarkki nyt jäi tästä ekasta.
hyppyt vielä. Janne antoi heti palautteen. Ei se ole kuin takas torniin vaan. No, mitä mieltä Janne tästä ekasta hypystä? Oli kaiken kaikkiaan positiivinen. Mä olin aika varma, että persmäen laskuksi menee, mutta ei mitään. Tosi hyvä alus. Kyllä tästä taikuri on itsekin vähän ihmeissä. Kyllä mä oon ylpeä coachista. Kova sporttaaja. Se on laji kuin laji, niin pojilla on hallussa. Toi mua kyllä kuumottaa vähän toi noin. Siitä pystyy laskemaan läpi vai? Pystyt tolleen samalla lailla kun tuut, niin kuin tulit tästä, niin ei mitään ongelmaa. Se on heti kun siinä on niin pirusti enemmän vauhtia tossa noin. Joo, sit jos siltä tuntuu, niin sit vaan tosiaan heität vaan kyykkyyn. Ja... No käydään vilasen vähän. Kyllä mun eka pitää vähän väijyttää. Ei tää nyt niin jyrkkä tää mäki ole. Toi alastulo on vaan vähän kuumottava. Joo, sit et ala aurailee vielä tuolla montus, vaan sitten kun se on noussut tonne, niin sit sinne aurailet vasta. Voi mut ihan oikeesti tolleen kun perät niinku vedit tosta, niin Ei mun tarvii tos hyppää ollenkaan. Ei. Kevyä nousut, niinku teet tossakin. Samalla. Se on niin paljon kevyempi vauhti. Ai jumalauta. Nyt jos mun akku sippais, kun mä saan tän kuvan tohon noin. Oi vittu, tää kyllä näyttää jo vittu. Tää lähtee kovaa tästä vittu. Oi vittu. Tulkaa kokeilemaan tänne Lahteen vähän mäkihyppyä. Kiitti äijät, aletaan kuvaa vähän vittu talviohjelmaa. Mä olin menos jo. Mä kuumottaa toi alastulo niin pirusti. Jes. Noniin, Janne, onko tuulet kohillaan? Nyt on aika hyvä, nyt on tosi hyvä. Noniin, mä menen. Vittu, meitsi tärisee täällä jotain. Tuossa on mitään hätää. Uikeeta! Noniin, tänne päästiin montun pohjalle, ehjänä ollaan. Ei ollut ehkä niin kuumottavaa sit loppupeleissä, kun mä kelasin. Janne antoi niin hyvää posia ja se loi coachiin hyvä usko, että alas tullaan. Alas tultiin. Alas tultiin hienosti, tultiin turvallisesti, mitä ei sattunut. Vähän mä oon pettynyt, että toinen sankari... jänisti, mutta oli kuulemma varpaat sen verran jäässä, niin menee läpi. Hei, kiitos Janne, että saatiin tulla tänne. Me halutaan kiittää koko Lahden hiihtoseuraa, että saatiin tämä mahdollisuus. Ja tsemppii loppukauteen junnuille. Ja... Todellakin. Huikea kokemus. Kiitoksia, oli mukavaa. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Jep, ja poikki. Jee!